Ei vii. Hampattula läskillä on nyt maisteltavana kotimaista savulenkki. Kerrankin ajattelin lenkillä käydä tässä näin ihan videolla. Niin, avataanpa se. Hei, lenkkipakettia. Otetaan sieltä kyrsä esiin. Kyllä siinä savu tuoksahtaa, joten kokeillaanpa, en maistuuko. Kyllä maistuu. Aha. Oikein maukasta lenkkiä. Oliko tämä, kun saisi nuotiolla käristettyä kunnolla, niin silloin saat kyllä ihan täydet pisteensä. Mutta nyt niin, kyllä täällä ei kylmääkin, niin 4/5 joutuu antaa. Suosittelen kyllä ostamaan en makkaran ystävien tätä, kun suht halpaakin oli. No, mutta jotta ruoka ei olisi liian terveellistä, niin otetaan pieni swing. Noin, hyvät torstaipäivät vaan kaikille. Se on morjesta.